Fantasy soittolistaa Spotifyssa ja se pitää nimenomaan tehdä tältä nettisivun kautta nri.fi kautta osallistu. Tällä tavalla saat mukana Dua Lipa keikkalippujen arvontaa. Sere Siltala Energyn aamusta soittaa sitten jollekin, joka nämä liput on itselleen lunastanut tai voittanut siis itselleen. Niin tuossa perjantaina, eli sulla on vielä hyvää aikaa käydä ottamassa toi Energy.